nopea plus ylös. Nyppy täys ja oikee täys. Risteys suoraan 100 huomio, nyppy oikealla ja 25 K vasen risteys. Oikee 100 hae, pitkä vasen nopea kiristyy. 30 pitkä K vasen jatkuu vasen nopea. Ja pirun pitkä K oikee. Ja hidas vasen. Ja heti pirun pitkä hidas oikee. Hae pirun pitkä K vasen kiristyy. Heti hae pitkä K oikee kiristyy sillalle. Ja oikee nopee. Ja K oikee, heti vasen nopee, jatkuu pitkä vasen nopee aukee. Ja hae pitkä vasen nopee miinus kiristyy. 30. Nyppy oikealle ja hae vasen nopee kiristyy sumppuun. Heti oikee nopee. Vasen ja heti nyppy tiukka serpo oikee. Jatkuu oikee vasen eri. 40 huomio hyppy oikee nopea aukee. 40. Hyppy tiukka serpo vasen aukee. Jatkuu pitkä vasen nopea plus. Ja huomio serpo oikee kiristyy. Heti pitkä K vasen kiristyy. Heti serpo oikee aukee. Jatkuu huomio oikee nopea kapee. Varo sisätielle. 70 hyppy on täys 100. Nyppy vasen laita pomppii täys. 120 pikkuhyppy täys 140. Vasen risteys levenee pikkupomppu 60. Nyppy täys. 70 lyhyt vasen eri sisältä pomppii heti hae oikein eri yli nypyn. Ja huomio 10. Nyppy vasemmalle alas heti K vasen. Ja lyhyt oikein eri miinus yli nyppylän. 15 pitkä K vasen. 30. Hyppy vähän oikealle eri 30. Lyhyt oikein eri aukee. Ja oikein eri plus ja hyppy täys miinus 60. Huomio nyppy lyhyt vasen nopee. 20 huomio pitkä K oikein aukee. 50 pitkä nyppy täys 80. Nyppy pitkä vasen nopea plus kiristyy vähän. Ja nyppy vasemmalle jatkuu vasen nopea plus 50. Vasen eri plus. Ja pitkä nyppy pidä vasemmalla 20 alas huomio oikein nopea yli hypyn. Ja K oikee risteys. Risteys oikealle, heti vasen nopee, 40 oikaisu. Niin. Oikein nopea plus aukee. Vittu vasta lukee nuottia. 50 vasen täys, 100. Hae pitkä oikein nopea plus kiristyy. Ja nyppy oikein eri plus. 40 nyppy oikein laita 10 K vasen. Jatkuu vasen nopea plus ja oikein täys. Lyhyt vasen eri. 40 lyhyt vasen eri. Oikein täys. 120 pitkä oikein eri sum. Heti lyhyt vasen eri ja vasen täys. Pitkä oikein eri sumppuun. Heti lyhyt vasen eri ja vasen täys. Ja vasen täys.